Kevät ja korona, kesä ja kirjastot. Pitkän sulkuajan jälkeen tuntui hyvältä saada kirjastot auki kesäkuun alussa, ja Helsingissä päätimmekin saman tien sitten lisätä aukioloaikaa lauantaihin ja sunnuntaihin. Helmet-verkkopalvelusta voit tarkistaa oman kirjastosi aukioloajat ja samalla myös sen, mitä kaikkea kirjastosta voi nykyään lainata kirjojen ja musiikkiäänitteiden lisäksi. Helsingissä meillä on jo pitkään ollut tarjolla esimerkiksi lautapelejä, pihapelejä, työkaluja, nokkakärryt ja jopa polkupyörä, sellainen kuormapyörä. Tänä kesänä kokeilemme ensimmäistä kertaa myös grillien lainaamista. Kaikki tämä on osa kestävää kehitystä ja jakamistaloutta, ja monet kirjastot kautta Suomen ovatkin lähteneet rohkeasti kokeilemaan, mikä sopii luontevasti juuri heidän valikoimiinsa. Onko sinulla toiveita siitä, mitä muuta vielä nykyisten tavaroiden lisäksi Helsingissä pitäisi päästä kirjastoista lainaamaan tai kokeilemaan?